Tää ei oo fun ride. Ei oo hauskaa. Se on sairasta. Tää on niin sairas, että me ollaan täällä lanssissa. Kukaan näistä ei puhu sanakaan englantia. Ja mä sanon okei, kaikki hyvin. Sellainen homma, että me tiputtiin ja nyt me kuulkaas lähdetään täältä Kopangtung. Jostain keskeltä ei mitään. Myanmarin rajalta. Niin, ja kuule, me mennään Bemarilla. Tässä on meidän kuski. Hello! Joo, 6 tuntia ainakin, plus pysähdykset. I can speak English a bit. A bit. Okay, say hello, how are you? Mut hei, molempien tiimien aivot lähti. Mä en oikein tiedä mitä ne pärjää siellä. Ne ei pärjää. Tai mä ainakin toivon, että ne ei pärjää. Ei mitään, hei. Let's go. Jes, ja edessä on perjantai Bangkokissa, perjantai-yö, niin innolla odotan. Me vedetään päätyy tänään oman takaa. Pääteen asti!